Harmaahurtin Dali sitten lähdössä ja siinä on terävänäköinen koira, korvat pystyssä. Täällä ei usko ottaa kantaa, kumpi on terävämpi, isäntä vai koira, parempi kuin on hiljaa. Mutta tullaan koiran kanssa käymään täällä kuuluttamassa, voi ottaa kuulutukset siihen, jos sanoo, että koira on terävämpi kuin isäntä. Yhteistyössä tässä varmaan mennään. Tällä koiralla on hyvät hermot, kun se vielä istuu ennen lähtöä. Samoin kuin Lasse Vireen, että pystyy nukkumaan vielä puoli tuntia ennen lähtöä. Sitten mennään numero 51, Samuli Lappalainen. Alvihallin Rekoon. Koiran nimi tulee Kuopion koulussa harrastajista. Pelki Malinoista. Pelki Gruendal on tämä koira, ei ole Malino. Ja Samuli Lappalainen sitten. Ohjaa ja pitkiä katsetta käytetään. Ohjaa ja koiran menoja. Reko lähti liikkeelle ja kova oli menohalut. Kovasti lähti Samuli Lappalainen. Sitten 52. Seuraava lähti ja Petri Kiiski Pelki Malinoskoiralla. Ja Kutinan Napakka. Ja koiran nimi ja Kymen vetokoiran seurasta sitten. Kyllä tämä edustuu. Kutinan Napakalla näyttää olevan kovat menohalut myöskin. Hetken päästä Petri lähtee liikkeelle sitten numerolla 52. 10 kilometriä matkana. Näin koira rauhoittui ja sitten lähdettiin liikkeelle. Petri Kiiski 52. Sitten 53 Pelki Malinos, Tero Halonen. Ja Halonen edustaa sitten Hämeenlinnan Kennel-kerhoa. Mikberger Esteri lähtee liikkeelle.